Niin, nyt on Coulthardin siinä pystyy tekemään sitä työtä, mitä häneltä todella odotetaan. Niin, nyt pystyy Coulthardin tosiaan tallitoveriaan auttamaan ja edelleenkin tuota Schumacherin tilannetta tutkitaan. Vielä ei ole tullut päätöstä rangaistuksesta. No se ihan käsittämätön homma, että se nyt näin kauan kesti. Tässä ollaan menty hetkinen kierroksia takana 9, se oli aika alussa siinä, jossa on tosta 4-9 tänä Weberin takana. Jenson Button, sitten Justin Wilson, joka lähti ruudusta 16. Ja jälleen tilanteeseen. Täältä tulee Jarno Trulli. Siinä on kierroksella ohitettava Nikolas Kiisa. Kiisa varvataan jo tässä vaiheessa kierroksella. Tosi hän on käynyt kertaalleen varik. 1-1. Kuivan kelin renkailla, kun Kimi vetää märän kelin renkailla 1.18.6. Eli kyllä se vielä sen verran liukas on tuo rata, että Kimillä on selvästi parempi vauhti. Nyt monta pitäisi väistyä. Nimittäin kysymyksessä on kierroksella ohitus. Tässä mutkissa antaa tietä, mutta nyt olisi jo syytä antaa kyllä tietä. Ei vaan tuu latua, hei! No nyt aikaiseksi tässä näin, mutta Kimi putoaa viidenneksi, menee Trullin eteen. Schumacher, neljännen kierros, mutta nyt Schumacher tulee sisään. Kimi Räikkönen 57,3 sekuntia perässä 8 sekuntia ja hän pitää kakkospaikan. Heidfeld ei ehdi ohitse, joten nyt mestaruuden ratkeaminen, se on enemmän kuin lähellä täällä Indianapolisissa. Niin, Kimillä on eteenpäin matkaa Heidfeldin kolmannua, joka tässä nousee kysymysmerkiksi ja siltä osin se voi ratketa. Frentzen ainakin otti sen rankkasateeksi muuttaa. Ja valitettavasti se vaan tietää sitäkin, että toi kakkospaikan taistelu, kun sadetta tulee, niin se vaikeutuu Wilsonilla, mutta Justin Wilsonilla on sellainen paikka, että hän on ajamassa mahdollisesti elämänsä ensimmäistä Formula 1 palkkapäivää kohden, nimittäin Wilsonille hän maksataan liksaa ainoa varikon ylinopeudesta. Kyllä, tästä tuli ihan kirjallinen tieto. Schumacherille täyteen 61 kierrosta, eli 12 kierrosta on vielä jäljellä. Ja Trullin kyytiin pääsemään. Hän on viidentänä, hän on nopein kuljettaja radalla ollut jo useamman kierroksen. Montoja tulee myöskin hyvin, ainoastaan parikymmenestä hitaampia aikoja. Riittää, no jaa. Riittääpäs se. Kyllä se riittää. Mahdollisuus mestaruuteen. Toiseksi viimeisellä kierroksella siis mennään. 19,9 sekuntia ero. Frentzen ajaa kuin